moi kaikki siellä. Me ei pystytä editoimaan videoita hirveästi, koska se vähän se pakkaa jotain se juttu. Vähän mättää. Ja tekee sen laadun vähän ei niin hyväksi. Mut meillä ei oo yhtään mitään aiheita, joten sen takia ettei ollut videoita. Ja me tehdään noin kerran viikossa aina video. Ja aiheita pitäisi olla. Jos jotain teitä edes siellä kiinnostaa, niin laittakaa tonne alas. Ja tietyllä tavalla, mikä ei ole paras tapa, mutta koska meidän alussahan lukeisi siinä, mitä me käytetään, kun me editoidaan, alussahan lukee jo pelauksia tai pelleivideoita, niin niitä niin voidaan tehdä, siis me voidaan tehdä tavallaan pelivideoita Kolkin kanssa, siis tietenkin, tai siis Kolinin kanssa, tai siis ihan muutenkin. Mut se on silleen vaikeeta, silleen. Niin jos tää video voi saada edes 15 tykkäystä, koska se on aika pirun paljon, me tiedetään, että varmaan kaikki edes katso meidän videoita. Mut jos pystyy saada 15 tykkäystä, niin me tehdään ainakin yksi pelivideo tänne kanavalle. Koska 15 tykkäystä. Joo. Niin. Ja me ei ole siksi tehty videoita ja loma ei ollutkaan ihan niin helppoa aikaa kuin me luultiin. Joo. Niin. Mutta me ei tehdä tästä hirveän pitkään, koska meillä ei ole aiheita. Jos teitä kiinnostaa, kommentoikaa sinne alas. Tykätkää, jos siis haluatte, että me tehdään joskus edes yksi pelivideo. Pelataan ja silleen. Mut joo, minun on ihan täys sotkuis, joten sen takia me en istu vaan seison tässä. Niin. Mutta kaiken kaikkiaan tykätkää, kommentoikaa tietenkin aiheita ja nähdään sitten seuraavalla kerralla. Moro!